videopariin. Tässä ennen kuin lähden tuonne junaan samalle päille, voin tuohon Alexa Chaserin uudet renkaat vanteille päälle. Sain sen hoidettua alta pois. Ja lähden tosiaan yöjunalla tuonne Raaheen päin asiakkaalta hakemaan sitten autoa tänne myyntiriviin. Chaserilla tulikin tänään tuommoista pientä kylärinkiä tuossa ajeltuu. Kävin hakemassa benkutreeneistä ja ihan pientä ajoa tuli tehtyä. Emalta odottaa, että pääsisi joku viikonloppu ajelemaan ihan kunnolla. Mut joo, sen enempää nyt tässä höpisemättä. Mä lähden nyt tuonne juna-asemalle päin autolla. Jätän auto sinne yöksi. Huomenna sitten haetaan se auto Hinka kanssa. Ja mä menen nyt sinne, niin en sitten myöhästy junasta. Kiitosta vaan Raktiskyydistä, ja on muuten myynnissä tää kyseinen yksilö. Se on taloudellinen, löytyy vakkari, on alusta, on vannetta, tosi tyylikkään näköinen ja vähän kuluttava, taloudellinen kaikki puolin. 14 minuuttia aikalailla niin juna saapuu sitten tähän Mäntsälään, lähtee raiteilta ykkönen ja tosiaan Tikkurilasta sitten vaihtaa junaa. Siellä oli vaihtoaika joku yli 50 minuuttia, eli odotellaan sen aikaa ja sitten päästään itse junaan ja se menee suoraan sitten Raahelle. Sain muuten kaupaksi tuon turbomanuaali Mark 2 Jeetsettä 100-koppasen. Se lähtee Kuusamoon. Asiakas kävi aikaisemmin viime viikolla sitä katsomassa ja tehtiin sitten kaupat siitä. Se menee sitten kuljetusyhtiön kautta, niin se kuljetetaan sinne ja sieltä tulee sitten kuljetuksella vaihtoauto meikäläisellä. Mutta oli kyllä erittäin mukava saada sekin sitten eteenpäin ja kevät on paras aika myydä semmoista autoa. Tikkurilas ne paita tehty ja nyt te hypätti tähän junaan, joka menee tuonne Raaheen. Ja otin tämmösen hytin. Mä en ole aikaisemmin yöllä kulkenut junalla, mutta mä ajattelin, että mä en jaksa istua, tai siis jaksan istua, mutta en jaksaisi niinku 7 tuntia olla ja yrittää nukkua sit istuolta. Niin tää hytti nyt oli joku 42 € enemmän, niin se on loppujen lopuksi aika vähän, että mä saan sitten nukuttua koko 7 tuntia tässä. Ainakin yritän. On tää aika semmonen hiljainen ja mä en usko, että mulla on mitään ongelmia, koska mä saan yleensä aika hyvin unen päästä kiinni. Ja sitten huomenna aamulla heti autolla sitten ajaa sieltä takaisin päin. Ne on ainakin unet pohjalla. Mut joo, tämähän on tämmönen pikku hytti. Tosta saa vielä tuohon kiinni ja ei tässä nyt sen kummempaa oo. 2 sänkyä. Mä nukun tossa alhaalla nyt ja vettäkin oikein laitettu tänne ja kyllä tossa oikein hyvin sitten nukkuu seuraavat 7 tuntia. Mut joo, ei sen kummempaa nyt täällä hytin puolella mitään kuvattavaa oo. Otetaan aamulla auto matkaa ja lähdetään suuntaan takaisin Mäntsälää päin ja nythän kello onkin 5:30, niin tätä päivää eletään. Ei muuta kuin untemaille. Joo, eli nyt olisi auto noudettu asiakkaalta. Lexus LS460 löytyy vetsin vannetta alta, säätöpalikkaa ilmajousitukselle, oikea tyylikkäällä värityksellä ja on muuten varusteita kanssa sitten. Todella hieno yksilö. 6 tuntia tuossa aika lailla ajomatkaa, pääsee sitten työpisteen ääreen ja päästään tätä kanssa sitten edistämään myyntiin asti. Kyllä sieltä suht ripeästi päästään Mäntsälään, kello tällä hetkellä 20:01 ja joo, mä yhden pikku breikin pidin, kävin ottaa evästä ja
ja sitten tuli suoraan tänne. Oli kyllä herkkarin mukavaa kyytiä ja kyllä tommosessa Lexuksessa varustetaan oikein ihan omaa luokkaansa. Tässä olisi ajatus käydä muutoskatsastamassa nyt tämä autorengastus tähän autoon, mikä tässä tällä hetkellä on alla, ja tämä auton levitys, ne ei tule sitten tien päällä niistä mitään sanomista. Huomasin, että ääriasennossa vissiin vähän napannut renkaaseen ja tuolta toi sisempi kohta, niin naputteli sitä nyt vähän tuosta sisäänpäin. Ei ota sitten renkaaseen kiinni siltä osin, eikä tule sitten leimallakaan mitään sanomista. Otin tämän Foresterin tänne sisälle asiakas toiseen mulle eilen iltapäivällä tähän. Se oli tosiaan sillä huolettavana, tämä on mulla välitysmyynnissä ja mulla tulee tänään asiakas sitten tälle autolle. Vaihtoi ne öljyt joka paikkaa ja nosti vähän alustaa, laittoi kesävannetta alle, kulmat sääti ja nyt se on niin kuin kaikki puoli huolettu taas. Joku saattoi huomata, että olin erilaisen mikinkin hommannut, niin mä ajattelin, että jos auto kanssa niin kuin puuhailee jotain ja näin, niin sitten on mikki ja voi tarvittaessa puhua jotain ja napata klippiä sitä mukaan ja muutenkin sitten markkinoinnin parissa sitten yrityksen tekemisessä pystyy hyödyntämään aika lailla sitten, jos jotain videoita nappailee. Mä en tiedä, mä en oikein ikinä digannut näistä, että joutuu aina säätämään ja laittaa päälle ja näin, mutta katsotaan missä sitten käytetään ja miten. Mun mielestä näyttää vaan niin tyhmältä, kun tuossa on koko ajan joku mikrofoni mukana. Bella on eka kerta nyt auto kyydissä. Ihan pikkulenkki vaan kokeillaan tosta. Niin. Se koko ajan hokee chaseri, niin nyt se pääsee kyydiin. Jos taas päivä vaihtunut, kävin aamulla muutoskatsastamassa tosiaan ton autorengastuksen. Itse asiassa takarenkaat oli nyt vähän leveämmät ja sitten tän auton levityksen. Et Rafin mukaanhan tätä saa levittää se 200 milliä, eli 10 senttiä per puoli. Tää on tosiaan pelkästään 50 milliä per puoli levitetty. Vielä olisi varaa, jos oikein haluaisi. Ja samalla kävin sitten biltamasta hakemassa noin ajorampit tuohon nosturiin, eli saa sitten matalammalla autolla tuohon toiseen nosturiin ajettua. Eli näitä pari pakettia, mä olin tuossa aikaisemmin mietin näitä, mutta ne oli joka puolelta loppu. Niin eilen ihan piruttaa katseli, että kun menis käymään Vantaalla, niin sais sitten napattu mukaan, jos siellä on, niin siellä oli 5 kappaletta sitten varastossa. Tosiaan Kehän autokatsastus Ylästö, erityisen isot suositukset. Rengas ei tuu mulle yli kaaren missään kohti, että se on siellä niin sanotusti lokarin sisäpuolella. Auton maavara on kans ihan arvoissaan ja mulla oli itse asiassa aikoinaan muutos katsastettu tuo alustan korkeus, niin se on tällä hetkellä ehkä sentin jopa ylempänä, mitä se on joskus muutos katsastettu, että siltäkin osio kondiksessa. Niin voi huolettomasti ajella sitten tuolla tien päällä, niin ei tarvitse miettiä, että lähtisi kilvet sitten niiden takia. Että muutoskatsastus on oikeastaan aika semmoinen pieni rasti sitten hoitaa. Tää Lexus LS460, minkä mä hain tuossa aikaisemmin sieltä Raahesta, se on nyt pesty ja kuivailen sen loppuun ja sitten myyntikuvat ottaa ja saattaa sitten tonne netin puolelle. Eli samanlaiset nää nyt, mitä mulla tuossa toisella puolella on, niin täällä on sit 2 tuommoista reikää. Ne tulee sitten ankkureilla lattiaan, eli mä poraan reijät, lyön ankkurit sinne ja sitten kiristän mutterit, niin ne on sitten lattiassa kunnolla kiinni. Ja joka kulmaa tulee sitten omat levyt, eli ajoliuska, ajoramppi, mikä tän oikea nimitys nyt onkaan. Niin näitä vastaavia mä en oikeastaan löydä mistään muualta, että Elekman kautta on vähän toisenlaiset kans myynnissä ja sitten on nää, mitkä Biltämäs on myynnissä. Mä nyt lähtökohtaisesti halusin, että nää on niinku samat, mitkä mulla on tossa toisessa, ne on sitten yhtenäiset. Eli toi toinen nosturi tossa, niin siinä on kans noi liuskat ja on tosi hyvin saanut sitten ajettu autot nosturille. Että ei nappaa kiinni ja sitten on enemmän varaa myös helma ja nosturin välissä. Saa tallatkin sitten hyvin alle. Nää tosiaan nyt maahan kiinni vetää ja sen jälkeen mä otan ton myydyn Jitsetek 100 Mark 2 tuon pesupaikalle. Pesen sen sitten valmiiksi. Se lähtee maanantaina sitten kuljetusyhtiön kautta tuonne Kuusamoon. On se sitten täältä lähtiessä siisti. Toki matkan varrella voi mennä likaiseksi vielä, kun on niin pitkä matka. Tosiaan tänne on X-t merkattu, katsottu paikat. Mulla täällä toi teippi.
teippimerkattu, että miten syvä tästä reiästä tulee. Ja sit vaan oikeastaan reikää tuohon noin ja olihan tämä nyt oikea koko. On se. On. Joo. Voisi laittaa ton töpselinkin tänne. Pääsee poraan. Ei saa. Ehittusmies. Niin ja totta kai sit mä otan ton imurin vielä tuohon, niin saadaan ne pölyt saman tien imuriin. Joo, eli nyt on reijät porattu ja toivotaan, että ne on tuossa oikeassa kohdissa ainakin näyttäisi olevan. Niin ei siinä oikeastaan. Sitten me vaan naputetaan toi tonne tolleen. Laitetaan sitä toinenkin vähän tänne niin sanotusti holleille. Eli tää kiristetään tänne vaan maahan kiinni, niin ei lähde nää levyt sitten liukumaan, kun auto lähtee tästä liikkeelle. Voin sanoa, että on noin levyt liukunut, kun himan talli se ei pystynyt lattiaa vetää kiinni. Sitten kun chaseri siitä vahingossa sutasee, niin levyt lentää seinään. Ne on sinne nyt pultattu kiinni ja siinä on ensimmäinen levy paikallaan. Tässä vaihteeksi tää on sillalla töissä. Nyt on taas muutamat valohommat tossa työn alla. IS350 Lexukseen vaihoin yhteen umpioon jo ton umpion linssin. Elikkä vanha linssi pois ja uusia paikalleen. Ja samalla sitten ballastit menee siitä vaihtoon. Otin tänään tuolta alahallista tän Avo Fairlady Z:n tänne ylös, niin nyt kun on kuivaa ja näin, niin päivitän tästäkin sitten myyntikuvat ja siinä olisi erittäin hieno laitos jollekin sitten täksi kesäksi. Ja miksei myös sitten seuraavillekin kesille. Löytyy putkistoa, vannetta, alustaa ja oikee siisti kokonaisuus. Ai vitsi, tässä on kyllä hyvät soundit. Sitten tuli asiakkaalta tosiaan tämmöset altetsan umpiot. Niihin mä teen valomuutoksen. Niihin pitää rakentaa kokonaan sisälle sitten projektorit. Ja projektorin avulla saadaan sitten se valokuvio käännettyä näistä paloista. Tässähän mulla on nyt yksi linssi, mikä on vielä vaihtamatta. Siinä on uusi. Ja sitten täällä on nää vanhat linssit, niin ne lähtee mäkeen uudet paikalleen, niin näyttää erittäin hyvältä. I'm changing who I am, I'm making a new plan, rearranging my life and I won't look back. Tässä nyt kun on vähän aikaa, niin voisi vaihtaa tuohon chaseriin ton uuden ilmansuodattimen. Eli ottaa tuon sienisuodattimen pois ja sinne tulee tämmönen Gredin kartiosuodattin. Ja tää on aika easy asentaa tuohon paikalleen, niin vilkaistaan vähän, että miten toi vanha tossa on ja miten tuo uusi sitten asettuu tuohon. Sen verran mä ajattelin tässä nyt vähän huudella, että toi driftingin osakilpailu tuolla Lahdessa 27.-28. päivä heinäkuuta löytyy somen puolelta Chicago Drift. Eli käykää ottamassa Instagram haltuun ja siellä tulee olemaan sitten ihan mukava tapahtuma pari päivää. Katsotaan saadaanko tää chaseri ja Inkan markki mahdollisesti sitten sinne niin kuin näytille esille. Tuolla nimellä sitten on tuolla somen puolella, niin käykää ottamassa haltuun ja tuolta tulkaa paikan päälle. Toi itse suodatin tosta nyt vaihtaa, eli tosta näkyy nyt toi vanha suodatin ja sitten sitä lähtee. Sitä tosiaan lähtee vaihtaa, se ei ole mikään kummasempi homma. Mä en ole itse koskaan tosiaan driftingiin käynyt paikan päällä katsomassa. Yritettiin Dimekkiin silloin saada liput, mutta ylläri, niitä lippuja ei sitten saanut, kun kaikki myytiin heti alta pois. Mutta mä ajattelin, että tohon olisi sitten mahdollisuus päästä katsomaan ja olisi kiva nähdä sitä livenä sitä meininkiä. Se on varmasti ihan erilaista kuin sitten taas telkkarista tai YouTubesta katsottuna liveä. Et tulkaa ihmeessä paikan päälle sitten tsekkaamaan. Ja miksi Lahti, koska se on tuossa vieressä, niin pystyy sitten omien aikataulujen mukaan kanssa aika hyvin liikkumaan tämän kaiken muun ohella. Sitten tuolta vielä tuo panta kiinni. Sitten se olisikin niin kuin vaihdettu siihen, eli helppo se on tuohon vaihtaa. Eli siitä nyt näkee, kun on tuo uusi paikallaan. Hyvin se kartiosuodatin tuohon mahtuu.
ei Chaserin parissa nyt taas sen enempää. Joku päivä vaihtaa tässä toi kytkinpaketti, se tosta saapuki. Eli pääsee sitä sitten vaihtamaan ehjään. Parit öljysuodattimet tuli tuohon satkuun hommattuun. Siinä on sitten itse painelaakeri ja Excelin kytkinpaketti. Tässä on sitten vauhtipyörä mukana. Elikäs joo. Vilkastaan nyt äkkiseltään. Siinähän se itse paketti on ja tämähän sitten vaihdetaan sinne nykyisen tilalle. Mutta tehdään se sitten kun on aikaa, niin päivitetään se sitten itse autoon. Aika lailla näihin myyntiautoihin rupenut laittaa kesärenkaita alle. Toki siellä on muutamia senttejä vielä luvattu, mutta en usko, että ne kauan sitten pysyy tuossa maassa. Eli rupeaa olemaan aika lailla kesärengaskelit jo pikkuhiljaa. Ne on ne sitten hoidettu pois alta. Kävin tosiaan hommaamassa Inkalle uusia vanteita. Elikkä tämmöset japskivanteet löyty 19 tuuma koossa ja speksitkin oli aika lailla just semmoset, mitkä siihen autoon menee ilman spacereita. Ja aika hyvältä näyttää, nämä keskiöt on just pulverimaalatut, elikkä ei oo ajattu ollenkaan tässä vaan pölyä päällä. Pitäis pyyhkiä noin tosta pois ja lipat vielä vähän kiillottaa. Mut oikein hyvältä näyttää, siinä on etuvanne ja siinä takavanne, näihin vielä renkaat päälle ja sen näkee sitten miltä nuo näyttää kun ne saadaan auton alle. Mut ei siinä oikeastaan nyt tähän videoseen enempää, palataan ensi videolla, ehkä sit toivon mukaan kevät on alkanut kunnolla ja ei mulla oikeastaan muuta, tykkää videosta jos tykkäsit, heille kommenttikenttää ja me nähdään taas ensi videolla, morjes!